Meni piiloon. Hullu kuski. Ei siinä ollut kuskia. Kyr 12. Saatana, kun on tuttu rekkari. Kiimalainen tässä. Tarkastatko rekisterinumeron Kyr 12? Mitä se Kiima omaa autoos kyselee? Kuka saatanan torvi on varastanut mun rekkarit? Tuntuu ajaa takaa omia rekkareita. Miksei sua ollut kukaan vastassa? Sitä miekin ihmettelee. Mistä ollaan menossa? Poliisiauto seuraa, vaikka mulla on varastetut rekkarit. Ramppas näkyy olevan etupenkillä. Kimmolainen on kuskina. Vittu, mikä sotku yhdestä akusta. Ei taitu. Taittuu. Ei taitu. Taittuu. Taisivat jäädä. Aja seuraavasta oikealle, me ollaan kohta päätiellä. Oikeelle.